Yllätyksiä. Oletteko häntä huomannut saman jutun kuin minä? Meinaatte sen, jotta kyllä häntä ihmistä sentään joskus muistetaan. Yhtäkkiä häntä vaan soi puheli, ja langan päässä on jumalisten vanha koulukaveris Hiski, joka muutti jo 50-luvulla Tukholmaa, ja on kuulemma siellä jo kuollutkin. Niin sehän perskele kumminkin soittaa. Ja muistelee vanhat kouluaijaat ja selostaa, kuinka hyvin hän on Ruotsissa pärjäili. Juu, hän on työnjohtotehtävissä ja vapaa-ajat, kun hölkkää ja purjehtii, kertoo ja vielä huonolla suomellansa. Tämä koulukaveri vainaa. Joo, taikka yhtä lailla voi häntä sattua, jotta pikkuserkku tulee käymään. Kukkapuskat ja putelit mukana ja vatkaa kättä ja takkoo selkää ja on sen perskeleen hyvää kaveria. Vaikka et on nähnyt koko miestä 10 vuoteen, viimeksi jossain maalaishäissä Juupajoella, jolloin se uhkasi sinua puukolla. Niin, taka sitten pöllähtää pirttiin tyyni outo mies ja sanoi, että heipparallojat sau. Kait hänet muistat, hänhän liftas parin muun poikamiehen kanssa sun kyyrissäs Kongin kankalta pohjoiseen vuonna 1969. Ja silloin oli puhetta tulla tänne joskus käymään, että terve miehiä. Tohottaa täysin tuntematon poikamies ja esittelee perheensä. Jotta tässä on nyt 4 nuorimmaista ja loput purkaavatten pihalla tavaroita autosta. Taka jos se ei tapahdu näinkään mukavia yllätyksiä, niin ainakin siskon miehen kekkeruusi tulee käymään ja osoittaa, jotta viittisittekö jelepata häntä yhdessä pikkujutussa. Näyttäisi pikipää, jotta kuinka veroilmoitus täytetään. Sattuuko teitille tämmöistä? Ja mitäkö yhteistä niillä on? No tämä, jotta semmoistahan tapahtuu aina juuri silloin, kun olisi muutokin pirunmoinen kiiru. Että olette juuri lähdössä vaikka matkollen tai rämäkästi juhlimaan, varraat vetimet on niskassa ja muijakin kiskoo jo liiviä päälleensä ja taksi raksuttaa portilla. Näinhän se on, jotta juuri silloin puhelin rupeaa soimaan kuin palokunnassa. Taikka tulee pitkämatkaisia vieraita. Se on yhtä varma kuin tämäkin, jotta rupeepas keväällä polttelee roskia talon pihalla. Ja juuri kun oot saanut nuotio hyvin lekottamaan, niin tulee palotarkastajat. 7 siskosta. Kyllähän juttu niin niin kuin tämä Akkaväki sanoo, jotta sorrettuhan sitä on maalimaan sivu. Esimerkiksi tuossa kulttuurielämässä, kun kaikki Suomen kuuluisimmat kirjakin ovat järkiä hyvin miesmäisiä. Joo, nimensä myöre. Niin että pitäisiköhän naisliike vähän häntä pienempää meteliä, jos kirjaluettelo olisi häntä toisenlainen, vaikka jotta J.L. Ruunepekki, Värikin Akan Marinat, Väinö Linna, Tuntematon Lotta, Mika Valtari Sinuher Egyptitär. Taikka jos tämä Suomen vasituinen kansalliskirja olisikin vaimon väestä kirjoitettu ja nimeltänsä 7 siskosta. Ja miksei häntä voisi ollakin? Tunnettu naisten mieshän tämä Aleksis Kivivainaa oli, että kyllä se Akkaväen metkut tiesi ja olisi häntä voinut hyvinkin kirjoittaa, jotta... Ja tämä on niiden 7 siskolikan koto, joiden elämänvaiheita nyt käyn kertoilemaan. Eivättenpä kyjenneet se kyntöön ja kylvöön, sillä olivatpa he perineet äite vainaaltansa kankejan hampunkarvaisen tukkansa, jonka peilailemisseen ja sukimisseen kului heidän kaikki aikansa. Ja jännittäviä kohtavuuksia seuraisi, niin kuin tämä, kun Toukolan pojat tulisivat raitilla siskoksia vastaan ja laulasivat hävitöntä pilkkalaulua, jotta tähtiä kun otavassa prikkoja on Jukolassa, laiskan pulski ja huari. Juu, ja sen päälle maharoton tappelu. Ja kun vanhempi tämä Johanna sisko saisi yhden Toukolan pojaan allensa maantien ojaan, niin Johannahan kiljasis hurjana, jotta likistänpä sinut, jotta rapas lentää sinä Julli, jos et anna suukkosta. Joo, ja Lukkarin koulusalikatkin kattasivatten ja kutittelisivatten vanhaa Lukkarin kädiäistä niin perskeleesti, jotta tämähän huutas härissä, jotta akkuna säpälöksi vankeudesta pois ja hyppäis lasista mäjelle. Niin, ja siskosten elämä Impivaarassa olisi kans värikästä. Ehkä ne eivät sentään saunaansa polttas, vaikka jouluaattona kiljupäissänsä kekkaloittisivattenkin ja Johanna renkuttas, jotta mitä minä huolin, hempukka nuori, jolla on tissi kun tunturivuori, rällälällä, rällälällä, kelpaa niitä laihemmille näytellä.
Juu, ja naisellisia törmäilyjä sattus, niin kuin Siiri-siskolle, joka kaupunkireissunsa jälkeen istus rahilla kuin huuhkain katolla. Mekon selkälis mullassa ja huun puremia kaulassa ja sanoi surkeilla äänellä, jotta siskot, taisipa sattuvan niin, jotta kaupunkin matkallani tuolla kävi minulle vahinko. Housuni tekivät minulle tepposet, sanoi Siiri ja hyppäisi okselle ja söi suunin kyljestä muurin lastia. Mutta kirjan loppupuolellahan likat tassaan tulisivatten, kenestä tulisi talonpojaan emäntä, kenestä torppari nakka ja Siiristä yksi huoltaja. Ja kirjan kuuluisa loppukanneeti kuulus häntä näin. Mitäpä kertoisin enää heidän elämänsä päivästä täällä. Se kulki rauhaisasti monen saran kuukautisen kiertoessa. Virkistävää. Sitähän sentään ihminen saa paljon uutta väriä elämäänsä, kun se ruppii ottaa iltakävelylle mukaansa narun pätkä, jonka toisessa päässä on koira. Juttuhan on näet sen niin, jotta ilman koiraahan et esimerkiksi ikänä pääsisi puheisiin jonkun hienomman tuntemattoman naisihmisen kanssa, ja vielä intiimistä asioista. Minähän sen tiedä, kun olen kanssa näitä koirankusetusreissuja tehnyt. Ja joku myyräkoiraa hinnaava muija on huutanut jo kaukaa, jotta varokaatte, meitillä on kiima-aika. Ja muutakin jännittävää sattuu, niin kuin tämä, jotta hihna irtovaa honkkelin pennun kaulasta, ja sitten sitä mennäänkin vähän mieletöntä perätoukuria pitkin katua. Ja takimmainen tämä kaksijalkainen karjuu, jotta Juppe, jumalauta, heti takaisin isin tykö. Ja siinä on ilman muuta hollilla iso roikka mossipoikia, joka nauraa räkättämätten, ja joku niistä mölävyttää, jotta jahas, johan minä sitä ulkona, josta epäilinkin, jotta isä ja poika siinä menee. Perskele, niin. Kyllä koirareissulla hummori kukkii. Mutta useinhan tulee kyllä vastaan ihan asiallinenkin ihminen. Terrierin roikalle remmin päässä ja sukemuntuu pitkät jutut, esimerkiksi tommotesta valmiiksi purkitetusta haueliherkkumössösapuskasta, jossa on paljon hivenaineita ja vitamiinia, ja jota jo tulikin omalle koiralle tarjottua. Ja haukkashan se siitä innostuneesti ison köntin, ei siinä mitään, ja sylkäs heti nurkkaansa. Ja murisi, ja irvisteli ja kiukutteli sen päälle niin mahdottomasti, jota vaikkei sitä pätkääkään lellitellä, niin pakko sille oli antaa makaronilaatikkoa. Itse jäikin sitten ilma. Puhuu tämmötet meinaan kennelmiehet keskenänsä, sillä aikaa kun koirat vehtaabatten ja haistelevatten toistensa persomuksia. Ja saman tien tulee kehuttuva niiden hyvänlainen ja lempeä luonne ja sen päälle menneeviä varttitunti, ennen kuin saadaan ne irti toistensa kurkusta. Niin että kyllä koiran kanssa käveleminen on hyvinkin häntä mielenkiintoista ja virkistävää. Harvemmin sitä tulee meinaan koirattoman iltakävelijän uituvakkaan, ei ainakaan joulukuussa, mutta koiran kanssa voi niinkin käydä. Kun hihna on lujasti ranteen ympärillä ja mennään ohitte sontasesta kurabrunnista, jossa koira näkee sorsaparven. Ei muuta kuin ploiskis, Jordanissa Juman kautta niin koira kuin isäntäkin. Silloin sitä kyllä kirroo kaikki nelijalkaiset alimpaa helvettiin ja vannoo, jottei ikinä enää lähde koiraa kusettamaan. Ja sanahan pitää. Meinaan siihen asti, kun koira taas tulee remmi hampaissa siihen nokan eteen ja heilavuttaa kerran pari häntäänsä. Islam-Suomi. Sitähän elää porskutettaan tätä maalimaa niin moneen malliin, jotta joskus ihan imehtelee, jotta onkohan tämä meikäläinen tapa just se oikee. Mitäs meinaatte, jos esimerkiksi se Muhammedin perskeles olisikin syntynyt häntä Suomeen? Elikkä joku samantapainen ukko. Joku Juha Mettinen, myöhemmin Rohovetä Juha Metti. Ja olisi häntä pannut sen verran hihat heilumaan, jotta nytten elettäisikin islami Suomessa. Ja residenttinä heilus rättipäinen äijä, joku Seikki Manupat. Joko olisi kyllä pikku nilkki ajatolla Wikströmin rinnalla. Joo, ja rukoomusmeininkit olisivatten kovat. Eihän siinä auttaisi vanhemman reumatismisen robastinkaan muuta kuin kompuroida 5-6 kertaa päivässä kellotapuliin ja karjasta, jotta kaikki kontallensa ja kuono mekkaan päin. Olis häntä kummonen loskakeli hyvänsä. Kyllähän se sisähommissa vielä jotenkin menis, mutta mitenkä kävis häntä metsuri? Juuri kun olisi saanut moottorisahalla puun poikki, niin ei muuta kuin rähmällensä umpihankeen ja petäjän perskele rupesi kaatumaan päälle. Voisi sitä Allahikin vähän nimerellä, kun taivaan portilla olisi jatkuva jono poikkiselkäisiä suomalaisia. Ja kurihan olisi muutonkin kova.
kun sehän olisi voimassa täälläkin sitten tämä islamin laki, jotta se poikki, joka pahentaa. Niin että taskuvarkalta katkastas häntä käsi, Väyryseltä menisi häntä kieli ja karjalaiselta korkko. Joo, ja rikkaammat miehet pitäisivät 5-6 muijaa. Residentillä niitä olisi tietysti vielä useampikin. Kyllä tulisi kovat hattukaupan laskut. Niin, ja mitä hän meinaisi tämä naisasialiike? Kai se pitäisi kovia kokouksia huntupakkoa vastaan, mutta linjariitahan siellä tulisi, kun oppositio panisi perskeleesti hanttiin. Siihen kuuluisivatkin kaikki vähemmän kauniit, eli enemmistö. Joo, ja kun kerran läskinsyönti ja viinajuonti olisivat lailla kiellettyjä, niin eipä olisi elämä helppoa miehilläkään. Ai, kyllä useimmat lusisivat linnassa. Mutta muuta voisi olla hyvinkin mukavaa. Pyhiä vaellusreisuja tehtäis pilvin pimmeen mekkaa. Viikon välilasku Hampurissa ja iso remmi päälle. Juu. Herkkä hetki. Ei kekkään on niin korre kuin juhannusmorsia, vaikka olisi kummonen törköturpa. Ainakin mikäli näiden naisten lehtien juttuihin on uskominen. Mutta perskeles, melkein joka 3. juhannuspariskuntahan myöhemmin eroo. Ja nykyisin vielä useampikin, ainakin piksummissa piireissä. Että miksei häntä ruvettaisi pitää romanttisia juhannuserojaisiakin. Semmoisethan voisi julkkupiireissä myydä jollekin leherellekin. Jokka otsikoitas, jotta Santippa-lehti ainovana paikalla toristamassa Topin ja Synnovan onnen hetkeä. Ja perään sitten imelää tekstiä, jossa ruusupuska kukkis ja riippa koivut suhisis ja 100 kielet sirkuttelis. Ja kansikuvassa kommelis Synnove, vuoren kaunein juhannuselävän leski, josta sanottaisiin, jotta Synnove esiintyy hyvin paljastavassa Kultalammen ja Pitsin kirjailussa Tijorin Leninkissä, joka paljasti melkein kaikki Topin lyömät mustelmat. Ja juhlahumuva kuvalta sitten 5-6 sivun verran, jotta kuinka Topi ja Synnove herttaset lapsosekki, joka raastuvan oikeus on tuominut äirelle, oli pyntätty parhaimpiinsa. 4-vuotias Liisa Ulriikkakin oli kuin kukkiva puu, tämä itkupaju. Ja koko ajan kollotti ja roikku Topin takihelmossa parkumassa, jotta älä jätä äijä taatana mua, maalaili Santippa-lehti. Ja toisesta lapsesta, tästä 15-vuotiaasta Richardista, sanottaisiin kanssa nätisti, jotta kuinka Richardi pojasta on kasvanut uljas mies. Sehän lohlutteli hellästi äiteensä ja sanoi, jotta älä ämmä sure, en mä sinun tykösiä assuu. Näin vakkulti Richardi ja paljasti lehdellemme, jotta hän lähtee merille. Hänen on näis jo korkea aika irrottautua vanhemmistansa, joihin päin hän ei koskaan enää edes kuse. Mainittas näin Santippa-lehden erikoishaastattelussa ja kerrottas, kuinka paikalla oli eroparin sukulaisia ja tuttavia Amerikkoja myöti. Muun muassa Topin isä, tämä ikinuori ja suoraryhtinen entinen rynteri, joka piti pihakoivun alla oikein jämerän puheenkin tästä lapsenruokkoasiasta. Ja sanoi, että jos ei tuota Topin retkulta ruppee elatusmaksuja kuulumaan, niin turha niitä on häneltäkään tulla ruinaamaan. Hän on sentään pelkkä eläkeukko ja elää hyvin vaatimattomissa oloissa siellä, Floridassa. Joo, näin sanoi Topin isä ja sai Synnoven äiren silmillensä, että meinasi häntä tulla isompikin tappelu. Mutta onneksi Topi ehti anoppinsa niskaankin ja sanoi, että tämä on sentään hänen viimeinen päivänsä ukkomiehen, että älä pillaa sitäkin. Raportoi Santippa-lehti näistä vuoren huomattavimmista juhannuserojaisista ja sais eropari houkuteltua vielä viimeiseen yhteiseen valokuvaankin. Ja sen alle teksti, jotta vasemmalla Synnove ja oikealla Topi, välissänsä 2 riskiä kuokkavierasta estämästä niitä pääsemästä toistensa kurkkuihin kiinni. Mutta loppukanneetiksi voisi reporteri runnoilla, jotta parhaan päin tämä Topi ja Synnoven liitto Suomen sulosessa suvessa sittenkin päättyi. Ja jotta kelpas häntä siniristilipun hulmmuta sen kunniaksi, jotta kumpasellakin on jo uusi petikaveri valmiiksi katottuna, on ollut jo useamman vuoden. Mönkään koko sota. Mitäs siitä olisi tullut, jos ihmiset olisivat maailman sivu ollut tommottia perskeleen rauhanmarssioita, siviilipalvelusmiehiä ja asseista kieltäytyjiä? Kyllä monet hyvät jutut olisivat lällärikammaa, esimerkiksi sotakirjat, niin kuin Raamattu. Ensimmäisestä Samuelin kirjastakaan ei olisi jäänyt uskovaisten mieleen paljon mitään.
Meinaten, jos ne olisivat ollut pelkkiä häntä raukkamaisia passivistipoikia, nämä Taavitti ja Koljatti, niin tämmöistä lässyähän se olisi ollut koko stoori. Niin vilistelijalaisten joukosta tuli häntä ukko nimeltä Koljatti, joka oli 6 kyynärä ja vaaksan pituinen, mutta vellihousu mieheksensä. Hänellä oli vaskikypärä päässänsä ja yllänsä suomuspanssari ja rintaharniska, joka oli hänelle väkisin päälle nänketty. Ja lyöty keihäs kouraa ja hänen perässänsä kulki kilven kantaja, häijykersantti, joka potki Koljattia persumuksiin. Ja pakotti näin Koljatin israelilaisten sotarintamaan eteen huutelemaan hävyttäviä. Ja Koljatti astui esiin, vaikka polvet löivät loukkua. Ja Koljatin korsto huusi israelilaisten taisteluriville sanoen, miksi te helvetin kekkulat lähditten sottaan ja asetutten sotarintaan? Menkää kotiin, minä lähden tästä kanssa. Kilju Koljatti poru kurkussa. Ei, kun valikaatte joukostanne mies, joka tulee tänne tappelemaan, karjas silloin se sotahullu kessurretalle Koljatin sellään takkaa. Ja kun sotapäällikkö Sauli ja koko Israeli kuulivatten tämän, niin he pelästyvätten suuresti ja sanovatten toisillensa, kuka pöhlö tommoten kanssa lähtee tappelemaan, tommoten perskeleen ison Koljati. Mutta rupesivatten sentään kattelemaan sopivaa kaksin taistelijaa ja tönivät toisiansa, mutta ainoa, joka liikahti tolopiltansa, oli Taavitti, kun oli pienin mies koko sakista. Ja Sauli puki takkinsa Taavitin yllen ja pani vaskikypärin hänen päähänsä sekä panssarin hänen yllensä, vaikka Taavitti kuinka pani hanttiin ja huusi avuksensa herra Seepajottia. Ja kun Sauli vielä sitoi miekkansa Taavitin vyölle, niin tämähän romahti turvallensa, oli häntä liikaa rautaa niskassa. Niin että varusteet riisuttiin Taavitin yltä ja tarjottiin tilalle linkova, josta siitäkin Taavitti kieltä vyntyi, saakelin sivari. Ja niin kauan Taavittia tuikittiin keihällä persumuksiin, jotta hän lähti marssimaan Koljattia vastaan, ja Israelin sotajoukko katteli mäjeltä, ja Sauli huusi korkealla äänellä, älä Taavitti pysähry, taka tullee nuolesta. Ja Taavitti oli vielä nuorukainen, verevä ja kaunis näjöltänsä, ja Koljatti mielistyi häneen suuresti. Mitäs kun oli monta vuotta rähjännyt sotareissussa näkemättä yhtään hametta. Ja Koljatti, sanoi Taavitille, tule tänne minun luokseni, pidetään häntä rystiä. Ja pojat löivät kättä päälle ja Taavitti nykäs laukustansa viinipullo. Ja he istuvatten kemälle ja juottivatten sen kilvenkanta ja kessun mykkyräkänniin. Ja ottivatten itsekin ja veisasivatten Sionin virsiä. Mutta Israelin ja vilistejalaisten sotajoukossa oli itku ja hammasten kiristys. Nehän raastovatte hiuksiansa ja ripottelivatten tuhkaa päähänsä ja sanoivatte, jotta mönkään meni koko sota. Tämähän on häppee koko Juutan suvulle ja ihmiskunnallen. Niin että parku kuulu Laakson suulle Ekronin portillen saakka. Todellinen nainen. Niin kuin mä kai ole jo ennenkin sanonut, niin Vikin rouva, tämä häntä Helmi, on hyvin aikaansa seuraava ihminen. Joo, sehän jookaa, se laskettelee laalomia ja mietiskelee ja tekee kehon rakennustaan, että lihakset ovat kuin rautaa, tissiä myöten. Ja syödä roiskuttaa enimmäkseen vaan kiinalaisia juuria ja pampuruokoja, eikä pane pottaattia suuhunsa, jos ei ole keväällä käynyt omin käsin koittamassa, että pelto on takkulla biotynnaaminen, elikkä selvää ihmispaskaa. Ja Helmihän onkin hyvin terve, että sehän ponkasee hölkkätossulla taka vaihdepyörällä kevyesti 10 kilometriä, jos kuulee, jotta joku tuttu on lähdössä ulkomaille ja lykkää sitten sille rahaa kätteen ja pitkän ostoslistan, jos on lääkkeiden nimiä. Että kaikki perskeleen selleenit, kerovitaalit ja muut ihmelääkkeet ja Helmi on jo syönyt. Että kuinkahan pitkäikäinen sitä ollenkaan tulleekaan. Mutta kun se on oikein laihruttanut, imennyt porkkana raastetta ja rusketuttanut naamansa aurinkolampulla ja värjävyttänyt harmaan viirun tukkaansa ja silmänurkkansa myrkyn vihreäksi, niin eihän se iästä ota pirukaan tolokkuva. Mutta Metusaalemilta se kyllä näyttää. Mutta sitä minä Helmissä kaiken perskeleemmin imehtelen, jotta kuinka se on tarkasti selvillä kaikista tämän maailman julkiksista. Niin kuin herttuvoista, rinssipuolisoista ja Oskari Pokkaalin voittajista. Taka Italian ex-kuninkaan pojaasta, tästä joka ampus Korsikalla saksalaiselta turistilta nirrin pois. Juu, ja muista paremmista ihmisistä. Nehän Helmi tietää 3. ja 4. polveen, ja vielä niiden serkut, imettäjät ja peti kaverikki, ja jotta missä kukin niistä nykyvään on.
Niin että tulee häntä puhe sitten vaikka Bosnia-Hertsegoviinan poispotkitusta kuninkaasta, niin Helmihän osaa oitis sanoa, että joo, sehän on Pariisissa ja edelleenkin univormuhommissa portellin portsarina. Ja samoin Helmi muistaa kaikkien julkisten lapset, lasten lapset ja lehtolapset, ja puhuu, jotta se ja se julkko on nyttemmin 6 kertaa naimisissa, ja eron sen vaimot on aina vaatinut samasta syystä, tästä häntä kyvyttömyydestä sängyssä, ja lapsia silloin 11. Niin? Kyllähän Helmi semmoiset asiat tietää, mutta YYA-sopimukset, etykit ja saltit, sille ovat täyttä hebrejaa. Eihän se semmotia ehdi seurata, kun se mennä viuhtasee puuhelme kaulassa ja punaiset saappaat jallassa. Helveti hepsan keikka. Ja minähän sen tiedä, kun mä olen sitä 20 vuotta likeltä seurannut. Ja koko ajan ollut siihen niin pihkassa. Potilaskertomus. Vikin umpilaiska enomies tämä Villeeni on häntä melko laiska käymään tuolla lääkärissä. Viimeksi taas puhuvan lääkärin kanssa 20 vuotta sitten, kun uusi ajokorttinsa, ja hommas sitä varten lääkärin todistuksen tutulta tohtorilta, puhelimella. Joo, ja eihän Villeenistä tyrränsäkään leikkuuttanut 10 vuoteen, se osti vaan isompia housuja. Vaikka käskivät ja hänen Villeenin kyllä jokin aika sitten pakolliseen pianoisröntgen kuvaukseen kirkonkylään. Lähettelivät sille oikein kutsukirjeitä 2-3 vuotta. Mutta eihän Villeeni niin pitkään reissuun viittinyt lähteä, se sanoi vaan, jotta menkööt häntä terveemmät. Mutta nytten tulikin Villeenille pakkorako. Rupesi näitsen tuntemaan jotain vaivantapasta sydämessänsä. Vaikka se kyllä sittenkään ensitöikseen lääkärille mennyt, se poikesi ensin Ahos Arturilla, joku maan kuulu ihmeparantaja. Ja lääkittihän Arturi Villeeniä, ei siinä mitään. Se katsoi suurennuslasilla silmiin, heilutti kättä pään päällä ja määräsi kalakkitablettia. Mutta eihän se pitemmän päälle auttanut, että Villeeni hän joutui tulleen kaupunkiin, oikein häntä vasituisiin sydänkokkeisiin, vaikka pirusti se pelkäs, kun joku oli sitä pellotellut, jotta siellä häntä kirutettaan miestä sillä kuntopyörällä. No, mehän oltiin Vikin kanssa Villeeniä Linikallen saattelemassa ja mukavastihan se meni, ei enää mitään verikokkeen ottovakkaan Villeeni ei edes huomannutkaan, kun se oli koko ajan tikarottomana. Mutta virkossa se siitä. Kun 2 terveyssisarta oikein husseeras, rettuuttivat sen servin taka, laverille pitkällensä panivat, niin kohtahan Villeeni aukas silmänsä ja komesi vanhemman pois. Ja sitten mitattiin verenpaineet ja sydän vilimattiin, eikä sattunut yhtään. Niin että perästäpäin Villeeni jo ihan naureskeli ja kehui sitä lääkäriä mukavaksi mieheksi. Oli kysely, jotta harrastako Villeeni paljon liikuntoa ja laskenut muutakin leikkiä. Ja kuntopyöräkokkeisiin hänet käskettiin vasta 17. heinäkuuta, kertoi Villeeni, joka sekin on hyvä, kun hän on silloin siskonsa tykönä Ruottissa. Että suottan päitä sitä mäkätettä, jottei suomalainen mies muka suurin surminkan lääkärissä käy. Kävihän Villeenikin, eikä sen elämä siitä miksikään muuttunut, kun näin se hoito-ohjeeksi sanottiin, jotta pitää ottaa levon kannalta. Terveisiä terveysmatkalta. Harra sooperskeles terveisiä häntä neuvosto Venäjältä. Eihän minä hänessä ole poikennut, mutta appiukko. Sillä hän on Maalimaan sivu ollut jotain häikkiä jalloissa, että se osti piletin terveysmatkalle Mustanmeren rannalle. Kehuu, jotta vaikkei ehkä jallaa paraniska, niin edes rauhoittumisen tähden. No, rauhoittuvan tilanne ei siitä mitään. 2 viikoksi meinaan, sitten appiukko palasi takaisin. No nythän se hyppää tässä Alavarinsa matkansa selostamassa. Pahaa pilkää, jotta se jaksaa puhua tästä toisestakin Venäjän reissustansa taas 30 vuotta, niin kuin siitä ensimmäisestäkin valtion seuramatkasta. Paitti jonkinlaista jalkahoitoahan se sillä sotareissullakin sai. Kyllä sillä meinaten silloinkin palluu matkalla jallaa pelas, koko matkan juoksi. Joo, no nytten olivat te hoitanut sen koipia lääkkeillä. Ja kova oli ollut komento. Lääkärihän oli appiukolle heti toisena päivänä sanonut, jota teitillen hulikaanillen tulleekin täältä äkkilähtö, jos vielä otatte lääkkeeneen samaan malliin, vodkan kanssa. Niin ettei appiukko siellä paljon arvannut ottaa, mutta nyt se kyllä elelee herroiksi, on niin tyynnin venäläistä. Aurinkoon kuka siemeniä pureskelleen, arskuttelleen ja tuliaisvodkaa juo. Tarjosa se minullekin niitä pirun siemeniä. Ja kehuu retoistaan reissuansa maan mahdottomasti. Rintopieli on väärällänsä kaiken maailman rintarossia, on Lenninin kuvaa ja sirppiä ja vasaraa sen perskeleesti.
Sitähän se vaan surree, jottei itse älynyt ottaa meikäläisiä merkkiä mölliinsä. Niitä olisi ollut mukava koplata venakoiden rintaa, puhuu appiukko, ja nauraa käkättää päälle kuin hyena. Onhan sillä oikein valokuvakin yhdestä venakosta, ja näkyyhän sillä olevan rinnassa lääniä niin, jota olisi siihen merkkiä sopinut, ainakin selkärepullinen. Niin että terveysmatkahan mulle vasta riasan lykkäs. Appiukko on silmissä nuorentunut. Lähettäisinkö häneen muijanikin? Sanoo Yrjö. Satoa saadaan. Sitä kun ollaan tätä omakotitontin omistajaluokkaa, niin saman tien on tullut opittua puutarhahoitoakin ja hommattua vihreä peukalo. Eritoten omenoita tulee usein perskeleesti, vaikka kuinka panis hanttiin. Tämä oli taas semmonen vuosi, niin että saunan porstuvassa on ämpärikaupalla omenoita ja etteisessä on vanha piiroke täynnä omenoita ja kammarissa on jokikinen vaasi ja pilikkumi kukkuroillaan omenoita. Ja kolahrutappas pihassa haravan varrella koivunkylkiä, niin naapuripuusta puttoo 10 kiloa omenoita ja koivun latvasta lintupönttö. Ja muija vääntää mehumaijalla omenamehua, jota molisee. Ja on itsekin, kun joulu omena pudottaa niin perskeleesti. Ja kirroo, jota sus siukkeri, hänhän ei enää rättää sekuntiakkaan näiden perskeleen puuperunoiden kanssa. Että aamulla äijä otat ja viet paremmille työkaverille muovipussillisen omenoita mieheen ja huonommille 2. Mä kätti muija tänäkin syksynä, ja minä hänen kun vein. Ja tarjosin ensin siivoja Lyylille, joka meni synkän näköiseksi ja mainosti, jotta hänellä on uusi sulhanen, jolla on siirtolapuutarha mökki ja rakkauselämä ihan häntä jumissa, mennään kun on sänky täynnä omenoita. Näin tyrmäs Lyyli minun tarjoukseni ja saman tempun teki Vikki, joka kirjoisi, jotta appiukkohan hänelle lähettelee maaseudulta omenoita yhtenä häntä metelinä, niin että hän ei kerkeä muuta kuin postissa hyppäämään. Eikä arvaa olla menemättäkään, kun tulee tiedotus, jotta teitille on tullut paketti Hämmeen Kyröstä, joko meinaan tunnettu sahtipitäjä. Mutta ei koskaan tietovakaan saharista, aina vaan niitä jäänikuisia omenoita, mellasti Vikki, eikä tullut likellekään minun muovipussiani. Että minä häntä aattelin, jotta kun ne kerran kavereille kelpaa, niin annetaan pomolle. Joo, ja siehän se kekkerusi istu kirjoituspöytänsä takana puhumassa puhelimeen. Ja minä ajattelin, että kai se jotain iränkauppoja tekee, kun tuolla lailla molottaa, mutta ei, suomeehan se puhuu. Palkee kuulas poskessa. Kun silloin kanssa kuulemma pari omenapuuta tönönsä pihassa siinä uima-altaan vieressä, ja lisää on maatilalla Saimaan rannalla. Kerkis pomo siinä leuhkimaan ja uhkaamaan pakkolomalla. Kun niinhän se on tässä nykymaailmassa, että yrittäjä on kusessa, marisi direktööri. Mutta kyllähän sentään, jotenkuten aina yrittäjä työntekijöistä huolta pitää, että otapas tosta mukkaas pussillinen omenoita, sanoi pomo. Niin että kun mä tulin kotiin, niin mullahan olivat ne omenat vaan lisääntynyt. Vaikka mä matkalla yritin Sallaa sujauttaa ne kirkkopuiston kunnalliseen roskalaatikkoon, mutta sekin oli täynnä. Etupäässä Antonovkaa ja kaneeliomenaa. Että perskele semmotten rumpan tämä omena harva se syksy minulle aiheuttaa. Vaikka ei sen puolesta, johan se joutui vaatavivainaakin aikoinaan omenapuusta kärsimään. Kyllä oli lälly mieheksensä. Olisi häntä näyttänyt sille kirvestä. Pääkaupungissa. Terve vaan kotoväki. Tuli häntä olluksi ammattiliiton kokouksessa oikein Helsingissä. Juu, työkaveri sen Vikin kanssa edustettiin meidän osastoa ja hyvin häntä edustettiinkin, ei siinä mitään. Ei ainakaan äänestetty vikaa. Ei näet sen perskeles löydetty koko kokoustalloa. Juu, aamujunalla lähdettiin. Riihimäellä juna häntä pysähtyi pitemmäksi aikaa, niin me lähdettiin asemaravintolaan Kaljalle. Ja hyvin ehdittiinkin häntä maistaa, 4 pulloa mieheen juotiin, mutta junnaan ei pirulauta sitten ehditty. Taksilla oikein mentiin loppumatka. Hyvinkäällä poikettiin häntä Puorissa ja lystiä oli. Taksimieskin tiedusteli, jotta taidatte pojat olla kuoroväkkeä. Oli häntä perskeles hukattu se kokouspaikan osoitekin, mutta ei siinä mitään piruja, kun me hänessä oltaisiin tehty. Palaveri oli jo siihen mennessä loppunutkin. Pääkaupungin nähtävyyksiä siinä syynettiin, ei mitään. Vikki häntä tahtoi väkisin mennä eläinmuseoon, mutta ei hänen päästänyt sitä sisään. Perskeleen pöljät, näkyyhän siellä olleen muutakin väkkeen elinkonti.
Sitten eduskuntatalolla käytiin, kuinkas muuto, taka minä hänessä poikkesi. Viikki ei päässyt rappuja ylös ja pulota romahti puolivälistä takaisin. Poliisikin se huomas, mutta eihän se Vikkiä korjannut, se luuli häntä tietysti kansanedustajaksi. Ja sitten aseman tunneli nähtiin häntä kanssa. Nehän kirjoittelevat, jotta siellä muka maijailee Suomen pahimmat tappelupukarit. Ei pidä alkujaankaan paikkansa. Eivät näy tietävä Helsingissä tappelupukarista mitään. Näkisivät nappiuko. Juu, ja ehtoomalla poikettiin häntä yhteen tanssiravintollaan. Saatollekin päästiin, ei siinä mitään. Vasta kadulla likat sanovat, jotta he asuvat Pirulalta Porvossa saakka. No eihän siinä mitään, lähdettiin Viikin kanssa juokseen pakkoon. Hotelliin yritettiin häntä yöksi. Oli Pirulalta kommea paikka. Portsarikin oli häntä tyyrimän näköinen kuin poliisi. Tiedusteltiin siltä, jotta paljonko huone maksaa. Kun se sanoi, lähdettiin pois. Luulikohan se Pirulalta, jota meinattiin ostaa koko hotelli. No, ans olla sitten mentiin vaatimattomampaan yömaijaan. Ei sen puolesta kommeissa kamppeissa portsari sielläkin oli. Pelastusarmeijan vormussa. Juu. Sitten seuraavana päivänä lähdettiin ehtoojunalla kotiopäin. Palluun matka menikin häntä hyvin, ei siinä mitään. Nukuttiin koko reisu ja pari aseman väliä ylittekin. Että semmoista mulle kuuluu, jotta pääkaupunkit on käyty. Perskeles. Sitä vaan kirroilen, kun jäti päällystakkini junnaan. Toivoo sopii, että tulisi lämmin talvi. Sanoo Yrjö. Epäjulkku. Niin kuin mä kai oon jo puhunutkin, niin Tanhuavaari on kova poika aikaansa seuraamaan. Kun niillä ei enää ole paljon niitä muitakaan harrastuksia, ne on kaikki kyörätty mummu kotiin. Niin että vaarihan ei kun lujeskelee, kuuntelee ratioa ja vahtaa telekkaria illat pitkät. Eri toten se seuraa julkisten haastatteluja, niin kuin taiteilijoiden ja äkkirikkaiden ja rötösherrojen ja muiden parempien ihmisten. Ja hän on todennut, jotta kun ne oikein pääsevät itsestään kertomaan, niin ei hän ole ainakaan vielä ole päässyt tolkulle, jotta kuka loppujen lopuksi on kaikista viksumpi. Joku laulutehti, ministeri, kunnanpösön muija, vuorineuvoksetar, eduskuntaehdokas, valokuvamalli, vaikka Jeesus Kristus. Penteles, kun niillä on aina niin hienoja harrastuksiakin, ihailee vaari. Nehän lukkee, ahmasee lassikot, ne opettelee kieliä, resuja vatten oopperat ja sinfoniat ja ne kiemurtelee jatsipaletit ja auttaa vatten köyhiä hyppäämällä Lionssin lounailla, joo. Näin kiittelee vaari ja tottee, jotta hänestä ei Penteles viekö julkisuuden ihmiseksi olisi. Vaikka voisi hänkin kyllä reporterille luetella muutamia harrastuksia, mutta ne on huonoja. No kieliä hän kyllä kerran opiskeli, joo, hyppäs pari lukukautta työväenopiston esperantopiirissä, niin kauan kuin siellä oli opettajana se Lönnforssi, se nätti maisteri Prikka, tunnusti vaari. Mutta muita hienompia harrastuksia hänellä ei ole sitten juuri ollenkaan. No haitarin soitosta hän kyllä tykkää ja mielellänsä kokkailee. Juu, hernesoppaa tulee oikein kätevästi, mutta se rupeaa kovasti pierrettää. Näin joutuisi vaari toteamaan päin naamaa seurapiiritoimittajalle, niin kuin senkin, jotta mielellään hän kyllä saunuu. Ja sen päälle lauleskelee äitevainaan opettamia henkilisiä lauluja, eritoten jos sattuu olleen vähän maistissa. Eikä hän sitten paljon muuta kulttuuripuolta ole änttiin saanutkaan. Harmittelee vaari. Yhden kantelee hän on sentään tehnyt, mutta se on nyt lintulautana. Etupäässä hän vaan mielellänsä makkailee, tupakoitteen yhtenä häntä pöllynä, taka istuskelee kirkonkylän baarissa turisemassa. Ja milloin on töitä, niin nehän tekee pois, mutta pitki hampain. Lujetteli vaari ja totesi, jottei tämmötillä harrastuksilla hyvin kauaa julkimona kekkaloitas. Nehän on ihan häntä toisen sortin väkkeä. Onkohan ne yleensä ihmisiä ollenkaan? Mäkihurjat. Mitenkä minä tästä tuonne Laalomimäen huipulle pääsen? Sinnehän on jumalisten 500 metriä. Kun en pääse ylös edes tästä tuolista, ihmettelen minä. Kun minulle oli miehissä tunkettu jalkaan tommotet vasituiset nykyaikaiset mäjenlaskun monot. 2 umpijäykkää muovimurikkaa ja rysäytetty sylliin laalomisukset ja porkat. Niin ettei varuste puolesta puuttunut mitään, paitsi pullo viinaa, jotta olisi lakannut pellottamasta.
No se oli tässä, kun me oltiin työkaverien kanssa Tahkovuoressa Laalomia laskettelemassa, minä ja Vili-Helmi, Vikki ja Aaretti. Ja Vili-Helmin perskelesä meidät sinne houkutteli. Sehän näistä harrastaa kaikki nämä nykyajan kotkotukset, niin kuin on karraatet ja laalomit ja vesihiihrot. Se on kovan kunnon niistä hankkinukki ja paljon sairaslommaa. Mutta kun me muut oltiin ensikertalaisia, paitsi Vikki, joko näissä syöksylaskuhommissa kerran kätensäkin katkaissut meinaan pikkun öösinä, kun laski perunan kellarin katolta. Niin että se perskele, semmonen keikkahan me tehtiin. Ja nyt minäkin voin antaa teille muutaman ohjeen, jotta kuinka ensikertalainen Laalomia laskettelee. Näinhän se käy. Ensiksi on hissi. Niin. Ensin kompuroidaan hiihto hissille. Siinä on semmonen perskeleen koukku, niin kuin haraava. Ei muuta kuin odotettaa, että se tulee kohdallensa ja tuikataan takapuoli sitten siihen haarukkaa. Ja vaijeri nykäsee miehen mäkkeä ylös, noin 10 metriä. Sitten sukset menevätkin ristiin. Tappi luiskahtaa persumusten alta pois ja äijä tippuu kyyristä. Sukset irtoavat jalloista ja humahtavat takaisin laaksoon. Ukko kuperkekkaa perässä ja äkki pysähdys. Hissikopi seinää. Niin, ylämäki. Mutta jos vielä on nimittäin ehjiä luita jäljellä, niin ei muuta kuin uusi yritys. Siinähän ei anna sisu periksi, eikä Vili-Helmi. Taikka joku muu perskelee Laalomin opettaja, joka tyrkkii miehen takaisin hissiin ja tunkee itsensä samaan vetokoukkuun. Ja pitelee niskasta kiinni ja sanoo puolivälissä ylämäkkeä, jotta no, eikö se ruppee vaikuttamaan vähän häntä tutummalta. Ja tosi jo, näkyyhän siellä tosiaan tuttuja. Meina on kyyristä pudonnut Aaretti, se on rinteessä rehmellensä, sukset laaksossa, karvalakki puolivälissä menossa ja lompakko hukassa. No, Vili-Helmihän jää sitä auttelemaan ja lohruttaa, jotta lompsa on vaalivahtanut perstaskusta hankeen, kyllä se sieltä löytyy ja keväällä lumet sullaa. Huipulla. Niin, että siitä on jatkettava yksi, ja menneehän se jo omalla painollansa huipullen saakka. Ja menis vielä ylittenkin, jos ei siellä olisi jo Vikki huutamassa, jota perskeles irrota kätes siitä vetokoukusta. Ja sitten ihaillaan komeita maisemia, joita näkyy taivaan rantaa saakka. Ai, on sitä Suomessa järveä ja puuta. Vikki tykkää eritoten yhdestä petäjästä, josta se pitelee kaksin käsin kiinni, ja on ihan kalapone, ja valmista puntuu lähtemään mäkkeä alas. On jo nimittäin riisunut suksensakin. Laalomia. Niin että Vikkihän lähtee kömpimäästi rinnettä alas, sukset ja porkat käsissä ja puhuu, jotta vaikka korkeilla ollaankin, niin eipä silti yhtään pelloota, kun pitää meinaa silmät kiinni. Mutta rohkeampi mies, niin kuin meikäläinenkin sitä ajattelee, jotta suksillahan lasketaan, vaikka henki menis. Mutta sillä lailla siksakkia, jotta ensin loivasti mäjen toiseen laitaan ja siellä käännös, ja sitten taas loivasti toiseen laitaan ja käännös. Ja niin poispäin jokonkin ensikertalaiselle hyvä systeemi, paitti käännöksen kohdalla, jossa sukset menneekin suoraan. Nehän on semmoiset, näijes perskeleen rotanloukut ne monot, niin kuin olisi alasimet koivissa, mitenkä niillä sukset kääntää. Että siinähän menisi yhtä soittavaa kuopioon saakka, jos se välissä olisi näreikköä. Eikä sekään heti pysähdytä ennen kuin ruppee tulleen vastaan semmoista puuta, joka ei alla katkee, meinaa tuommoista reiden vahvusta. Mutta kun pari kertaa sieltä itsensä ja suksensa ehjänä selvittelee, niin johan oppi hölmömpikin mies oikein tekniikan jokon teme, jotta joka kurvis on kaaduttava, ja silloin tällöin välilläkin. Että sillä kurista tulee ensikertalainenkin isonkin syöksymään alas, ja perille pääsee, vähän myöhemmin kuin Vikki. Ja sitten lopuksi, ehtoomalla on sitten mukava kuppilas oleuhkia tällä ensimmäisellä Laalomin laskullansa ja todeta, että sitten menee takula vielä paremminkin, kun seuraavan kerran Tahkovuoreen tullaan, mutta tuskinpa tullaan, on häntä vähän turhan pieni mäki. Iloitte sinä häähuone. Kai tämä maailman vie siihenkin menee, jotta kun pojat menee sotaväkkeen, niin ne sanoo Vääpelille, jotta pääsisivättekö he samaan tuppaan, kun sattuvat olleen keskinänsä naimisissa. Kun niinhän se on, jotta nykyaikana pitää kaikki häntä kotkotukset hyväksyä ja suvaita. Ja sanoo esimerkiksi lunkisti, jotta sehän nyt on hyvin luonnollista ja söpövä toi hommoilu. Että eikö se olisi kaikin puolin parree, jotta tommotet homoparikki voisivat mennä reilusti naimisiin. Ei muuta kuin komeet häät pystyy vaan juhannuksena jollekin nuorisoseuran talolle,
jossa akat saisivat sopottaa toisillensa sitten kahvipöydän nurkalla, jotta on se nätti morsian toi Roope, niin tyyni karvanenkin. Joo, mutta ensin häntä tietysti käytäs kirkossa kuuntelemassa pois vihkikaavat, jotta tahlokko sinä Sulo armas hienonen ottaa tämän Urho Robert Teräskouran aviovaimokses ja niin poispäin. Ja sitten suureltas ja sen päälle koko roikka seurantalolle kattelemaan, kun morsiuspari vetäs kolliparissa häävalssia. Sinä sentään morsmaikkua vietäs, kainalokarvat vaan hikkoilis ja kialot tippuilis tukasta. Juu, ja akat venkoilis hyvän tahtoisesti sulhaselle, jotta sinulla sitä jo näkyy jonkun verran olevan kaljamahaa. Että katoppaa, jotta et pääse lihoon ihan muodottomaksi mäskiksi, nytten kun pääset kotiruokiin. Nauru maittas. Ja hääthän olisi muutonkin samanmoiset kuin yleensäkin, että kun morsian lähtis vähän mäjelle vilivottelee, niin sulhanen huolehtis nätisti, jotta olepa nyt kulta varovainen sen piippus kanssa, jotta polta huntuas. Ja sukulaiset pyllyjelis hönössä pöhheikössä ja haastaa riitaa. Anoppi sanoisi kylmästi toiselle, jotta toi meidän Sulo on teidän Roopelle liian hyvä mies. Johan se aamulla nähtiin. Vihron viimeinen morsiahan tommonen on, jota sillä kurin tuodaan ommiin häihinsä suoraa putkasta. Rähjäis hääväki, mutta morsiuspari ei kun sätteilis vaan ja piipahtas tietysti valokuvaajallakin. Sitä ennen saisi joku asiansa osaava sukulaistäti hommia meinaa, vöönäis pari sievää kiharaa morsmakun päähän tai partaa. Ja mitä sitten vie? No, ei muuta kuin hääyö käyntiin. Eikä makkuu huoneesta kuulusko mörreä niistä supatusta, jotta pieni pupu Jussikkani ja hentomettä Liljani, kun sulhanen puhus pehemosia morsiammelleen parimetriselle korstolle. Turismiksi. Terve, Yrjö. Kun tuli häntä meikä Manfredinkin poikettua vähän häntä tuo etelän maissa turistimatkolla, niin tulikin mieleen, jotta mitenköhän tommonen isompi turistibisnes mahtas luvannata täällä meidän kylässä? Olisiko meillä mitään näytettävää? No, ei meillä kyllä mitään antiikista linnan taka kartanon rauniota ole, eikä muitakaan hylättyjä julkisia rakennuksia, paitsi tuo kansakoulu. Ja tuossa opastamisessa ja kansainvälisillä kielillä puhumisessa voisi häntä kans tulla aika tenkkapoo, kun ulkomaillahan Pirualta jokainen taksimieskin heittää häntä englantia kuin peto ja selostaa pyytämäti turistille nähtävyyksiä. Ei häntä onnistus meidän taksikuskilta, tältä Hutakorven Aapolta, joko umpihlijainen mies, paitsi hönössä. Silloin se kyllä höpöttää jopa ulkomaan kieliä, iti sutaata ja rukiveeriä tulee niin perskeleesti. Niin että jos Apo vasituiseksi turistikuskiksi nimitettäisiin, niin kunnan matkailuasiamiehenhän täytyisi käydä se joka aamu alkometrillä syynäämässä. Ja annettava sakot, jollei löytyiskään tarpeeksi romilleja. Juu. Ja Kytövuoren lajelle voisi häntä järjestää näköalapaika. Eihän se kyllä ole, kun tommonen 20 metrinen mäki, mutta silmän kantamattomiin sieltä näkee. Kiitos mettähallituksen. Naapuri pitäjään saakka. Pelkkää häntä aukkova vaan. Että kirkonkylän marketin mainosvalokkin näkyy. No niitähän voisi vasiten turistin pöljälle näyttää ja solkata, jotta siinä se sitten nyt on, se kesäyön aurinko. Mutta kansainvälisiä uimarantoja täällä on kyllä enempi vehe. Rannan perskeleet ovat näitten järkiään upottavaa lettoa, paitsi tuossa Nautajärvessä. Siinähän on pieni pätkä hiekkarantaakin ja yleensä lämmin vesi, kun juuri silleen kohdalle laskee se puolirooppinen oja, joka tulee Lehtiniemen huusin ohitte. Että siihen vaan aurinkotuolia ja vesisuksia vuokralle. Ja jokismaija myymään matkamuistoja, sehän virkkaa niin nättiä pannulappuja. Ja Tanhuavaari voisi veistellä niitä iänikuisia puuukkojansa. Amerikkalaiset ja sakemannithan tykkää niistä takkulla kovasti, kun nehän ovat kaikki hyvin suomettuneita. Ilmi elävä lenniini haitari sylissä. Että mitäs? Ei muuta kuin turistibisnes pyörimään. Ja jos matkailijoille lounaan päälle tuli ryypyhimo, niin ei muuta kuin koko roikkalinja-auto ja naapurikuntaan. Siellä nimittäin ei ole vielä keskikalja kielletty. Toivoo veljesi Ville. Pois pommin tieltä. Jahas, jotta niitähän kokeillaan jo, noita väestönsuojia, jotta ei kun sekalainen sakki kokkeeksi viikoksi taikka pariksi maan alle, eväitä mukaan ja teräasseet pois. Hyvähän siitä on harjoitella, ei sinä mitään. Ei se betoonikopissa eläminen meinaa te harjoittelematta mitään herkkua oo.
Sen on moni rötösherra huomannut. Jumalisten niin, siinä onkin muuton säpinää, kun hälytyssireenit joskus ruppeavatten torren perään ulvomaan ja kansa kohmimaan kampanjansa risteilyohjusten alta pois. En paremmin tule enkä sano, kun jotta olisi sekin hauska nähdä. Kun kakarat kinuuvatten mukansa videoitansa ja lätkämailojansa, muijat tunkevatten pahvilootaan turkkia, hiusten kuivuria, pöytähoppeita ja äijät osoittavat, jotta tässä on enää 10 minuuttia aikaa ennen kuin pamahtaa, että vieläkö tässä ehtis käydä pitkäripasessa. Mutta niinkin takkula käy, jottei moni nuorempi humu huomaa koko hällyytystä, vaikka pillit ulvovat sen perskeleesti, niin nämähän vaan palluttelevat kadulla, korvalla poterejo päässä. Vaikka ei sen puolesta semmottilla on helppo lehty. Kerran se vaan välähtää. Ja jatsin taikka juisen mölinä korvissa loppuu siehe ja muu kidutus. Mutta mitenkäs ne onnettomat, jotka sullointuvatten kerrostalojen väestösuojiin? Aharrasta ja isät ja äidit ja mukulat, sinun mummut ja baarit ja nurkassa ähkyy joku neiti ihminen synnyttämässä. Niiden kaikkien pitää sopia kipsunensa ja eväinensä sinne, polkupyörien, suksien ja mahakelekkojen sekkaan. On se herran pojaa kolohosi sekin, juu. Ainahan sakkiin mahtuu esimerkiksi 2 pahasisusta akkaa, jolloin jo entuudestaan ränävälit, ja nytten on käynyt vielä sekin hama, jotta molemmille on sattunut päälle samanlainen kolttu. Ja mukulakin tappelevat, ja äijä kerää korttisakkia, ja ulkona on talot raunioina. Ja ilma yhtä myrkkyvä, ja USA on silleenä, ja Venäjän kohdalla ei mitä kuin iso monttu vaan, joka on kyllä yksi lysti, ja Rönlanti pallaa. Niin ettei tässä muuta tule mieleen koko häntä väestön suojelusta, kuin jotta mitähän ne maksaa, ne korvalapputereot. Kanarian saarilla. Hastala vista kotoväki. Kesäloman reissussa ollaan täällä Kanarian saarella, juu, on lysti paikka tämä. Näki sitten se lentokone, jolla me tultiin. Ensin nätti lentoemäntä pani mulle turvavyö ja rupesi sitten urakalla kantaan konjakkaria pöytää. Oli meinate hyvään tarpeeseen se vyö, etten pudonnut penkistä. Ja hyvin täällä menee. Ne varoittelivat ennen lähtöä, jotta varkaita täällä on. No, heti hotellin etteisessä yksi koppalakkinen ukko tarras kiinni kapsakkiini. Minä häntä kumahutin. Ei siinä mitään. Päästiin toiseen hotelliin. Pirustako minä häntä tiesin, että se oli joku kantaja. Juu, ja tänä aamuna tulin häntä yökerhosta, ettei häntä usko, mimmosta oli yksikin likka tanssas niin, jotten kehtaa sanoo. Tuli tässä mieleen, jotta ovattenko mansikin utareet jo parantuneet, jos ei ole, niin pankaatte rauranlehti kääre. Mullen sai sitten lähettää aspiriinia. Tanssasia häntä minäkin yölupilla, ei siinä mitään. Ette uskos, mutta yksi tumma nainen tuli hakkeen. Sanoi, että lähdes nyt pyörähtelee, ja vähän muutakin hänen kanssaan, kommea senior. Ei minä häntä ymmärtänyt, mutta tullutkin suomensi. Oli se kansainvälinen prikka. Olisi häntä vänkälä vienyt minut kotioon ja tarjonnut häntä kahveet, mutta mä kehrannut lähtee, kun mä oon niin huono tuota kahveita juomaan. Muija täällä viihtyy kanssa oikein hyvin, se on näet sen saanut paljon uusia tuttuja, niin kuin yhden Josen ja ton hotellin portsarin Manuelin. Sen kanssa se muutoin jutteli koko toissa yö tuo hotellin puutarhassa. Kieltä kuulemma opiskelevatten niin, jotta muijalla on häntä vieläkin suukippee. Hyvin täällä muutokin menee. Juu, 2 päivää menee aina kerralla niin, ettei heittiä huomaakka. Ja sivistävää tää on, ei siinä mitään. Joo, palamut täällä vaan suhisevatte. Palamun mettästä sais muuten perskeleen hyviä paperipölliä. Ei tarvittis karsia eikä kuoria, ei muuta kuin poikki vaan ja pinnoo. Ole heittiä tutkinut, kiipesin näet sen pääkalun varrella yhden palamun latvaa. Poliisi auto pois, mutta ei se mitään, hyvät täällä on putkat. Juu, ja ostoksilla olen häntä kanssa käynyt. Täällä häntä on älyttömän halpoja kultasormuksia. Mä ostin sullekin 1 3 markalla, Miina. Oikein korrea kalu. Älä pidä sitä satteella, ettei ruostu vaan. No, eipä tässä sitten mitään muuta kuin terveisiä maailmalta. Lähettää Yrjö.